Bipolaarinen ionisaatio on tekniikka, joka puhdistaa ilmaa ja poistaa epämiellyttävät hajut. Se toimii lähettämällä ilmaan ioneja, jotka ovat sähköisesti varautuneita molekyylejä tai atomeja. Nämä ionit tarttuvat ilmassa oleviin epäpuhtauksiin, kuten pölyyn, bakteereihin ja viruksiin, neutralisoiden ne. Luonnossa, kuten metsissä ja jokien varsilla, ilma on puhdasta ja tuoksuu raikkaalta kuin sateen jälkeen, koska silloin ilmassa on runsaasti ioneja. Kuitenkin sisätiloissa, kuten rakennuksissa ja kaupungeissa, ionien määrä on pienempi, mikä voi heikentää ilmanlaatua. Bipolaarinen ionisaatio auttaa lisäämään ionien määrää sisätiloissa, parantaen näin ilmanlaatua. Tämän tekniikan etuna on, että se voi vähentää ilmassa olevien taudinaiheuttajien, kuten virusten ja bakteerien, määrää sekä poistaa hajuja ja muita epäpuhtauksia, tehdessään sisäilman terveellisemmäksi hengittää. Kiitos kun tutustuit bipolaariseen ionisaatioon.